Hyrylässä ajettu kansallinen kisa keräsi melkoisesti kuskeja viivalle. Olihan nyt lähes tulkoon viimeiset mahdollisuudet testata kalustoja ennen eri sarjojen alkua. Niinpä lähtöluettelossa olikin sekä SM-sarjan että F-ryhmän kärkikastia. Jokke Puhakka oli nolla-auton ominaisuudessa matkassa, kartturina urheiluruudun toimittaja Tapio Suominen. Tommi Mäkisen jäänuottimiehistössä ansiokkaasti työskennellyt Juha Miettinen oli pitkästä aikaa viivalla, kuvan kauniilla juuri valmistuneella Lancerilla. Kartturin paikalla oli isältä oppia hakemassa poika Mikko Miettinen. No kyllähän tässä niinku kädestä pitäen saatetaan poika tämän edullisen ja rentouttavan harrasteen pariin. Mitäs jäänuottihommat ilmeisesti jatkuu koko vuoden ajan Mitsubishi Leivissä? Kyllä joo, kyllä Tommille lähdetään jäänuottia tekemään, että ensi viikolla Monte Carlosta alkaa ja jatkuu Ruotsin rallissa helmikuussa. Kisa alkoi ennakko-odotusten mukaisesti. Jarmo Mikkonen kiiretti Escort Cosworthin kärkeen ja marginaalia oli tauolla jo lähes 1,5 minuuttia. Juha Miettinen tuli tasaisen varmana kakkosena ja sisäänryhmän kärjessä. Sekin paikka oli suhteellisen selvästi hallussa. Jari Viita oli vastin SM-sarjan autolla liikkeellä ja yleiskilpailun kolmosena. F-ryhmässä kärkipaikan otti alkumatkasta Petri Kaura, joka valmistautui tulevaan F-ryhmän rallisarjaan. Yleiskilpailun sijoitus oli neljäs. Seppo Kopra tuli raivon vallassa, mutta silti tauolla oli miehen tyytyminen 9. tilaan, vaikka pätkäajat olivat paikotellen kisan toiseksi nopeimpi. Kari Suominen Mazdallaan aloitteli yleisen luokan puolella 5. paikalla. Petri Kumpulainen kuului myös F-ryhmän rallisarjan kärkimiehiin, mutta tämä suistuminen heti avauspätkällä pudotti sijoitusta ja mies oli tauolla 10. Kilpailun loppuosa ei tuo oikeastaan muuta muutosta kuin sen, että Mikkosen voittomarginaali hiukan kaveri. Silti mies ajaa voittajana maaliin 45 sekunnin turvin. Juha Miettinen ja Mikko Miettinen tulevat lopunkin tasaisen kovaa ja kakkostila sekä N-ryhmän voitto tulee selkeästi. Petri Kaura parantaa vielä vauhtia loppuosalla ja nousee peräti 3. ja voittaa luonnollisesti F-ryhmän. Jari Viita joutuu tyytymään 4. tilaan, 3 sekuntia erottaa miehen palkintopalli paikalla. Seppo Kopra tulee loppuosankin lujaa ja se palkitaan 5. tilalla, eikä 4. paikkaankaan jäänyt paljon eroa. F-ryhmäläiset miehittivät sitten seuraaviakin sijoja, kun Timo Kuukka toi eskorttinsa 6. maaliin ja 1. pätkän ulosajosta kärsinyt Petri Kumpulainen paranteli huomattavasti asemiaan ja oli maalissa 7. Muita luokkavoittajia yleisessä luokassa olivat Samsa Freeman, joka otti 1. pytyn luokasta 1 eli Pikku N-ryhmästä. Luokassa 3 kiireisin mies oli Kari Kostelainen. Hän oli kuitenkin samalla ainoa maaliin päässyt kuski. Luokan 4 ykköseksi ajoi parivaljakko Markku ja Sami Lind. Merkille pantavaa oli se, että B-junnujen voittaja Krister Sjölund olisi loppuajallaan pessyt A-junnujen ykkösen Markku Haaralan ja olisi ollut yleisessäkin luokassa 11. Ralliautoilun arvokilpailut pyörähtävät käyntiin lauantaina. Arvokilpailujen sarjan avaa naisten ja nuorten SM-ralli Keuruulla. 7 erikoiskokea ja lähes 100 erikoiskoekilometrin urakka houkutteli pistejahtiin 14 naisparia sekä 84 sellaista autokuntaa, jossa kuljettaja on alle 27-vuotias. Nykysääntöjen mukaanhan Suomen mestaruudesta voivat kilpailla paitsi A-juniorit, myös jo yleiseen luokkaan nousseet ajajat. Merkittävä on vain ikä. Juuri tämä uudistus tuokin viivalle sankoon joukoin juniorisarjan paluumuuttajia, eli ajajia, jotka ovat jo aiemmin ajaneet ja menestyneet juniorisarjassa. Mukana on jopa mitalimiehiä, muun muassa vuoden 1994 hopeamitalisti Janne Lindberg. Starlet on vuosien saatossa vaihtunut etuvetoiseen Suzukiin. Samassa luokassa muuten haasteena starttaa kisaan Panu Plosila, mies joka A-ryhmän Suparilla taisteli voitoista juniorisarjassa vuonna 1993. Nimekkäimpiin uusiojunioreihin kuuluu myös Sami Sundel. Mieshän oli jo kertaalleen todella lähellä mitalia jopa yleisen SM-sarjassa. Se on itse asiassa ihan hyvä sillä, että niin kuin sekä meille, jotka on ollut junnuja ja ne, jotka on junnuja, niin ainakin niille niin kuin taso kovenee. Että mun mielestä se on ihan hyvä asia. Nuorten sarjan ohella Sundel aikoo ajaa myös yleisen SM-sarjassa. Yleisessä reitteihin saa tutustua, mutta nuorten sarjassa kisat ajetaan pimein. Sanotaan, että nuo pimeät kisat on hyvä, että ne opettaa niin kuin lukea tietää, että siinä mun mielestä niin kuin nuotin tekokin helpottuu, että siinä on kyllä hyötyä niin kuin yleisen SM-sarjaa varten, kun ajaa pimeät kisoja välissä.
että oppii niin kuin yllättävissä tilanteissa toimii niin kuin vähän eri lailla, mitä nuottikisassa. Nuottikisassa niin tämä yllätyspaikko ei oikein tuu, että ne on sitten ihan vaan vauhdista johtuvia, että tullaan yli kovaa, että siitä tulee, mutta sitten taas niin kuin pimeissä kisoissa tulee, niin kuin, että paikat tulee silmille, niin siitä tulee niin kuin yllättäviä tilanteita, niin se opettaa niin kuin hallitsee sitä autoa ääritilanteessa, jos se satumuksessa ottaa ojaa. Autojen suhteen näyttää tuleva nuorten sarja jakautuvan vanhaan malliin. F-ryhmä on edelleen ylivoimaisesti suosituin. A-ryhmässä houkutteli alle 1300 kuutioisten luokka vain 5 ja alle 2 litraisten luokka 6 osanottajaa sarjaan mukaan. 8 auton N-ryhmässä ei alle 1300 saanut edelleenkään ketään innostumaan, vaan luokka jää ilman ajureita viime vuotiseen tapaan. F-ryhmässä riittää taistelua. Sekä alle että yli 1600 kuutiossa on väkeä riittämiin. Eikä mitä tahansa ajureita, sillä nimilista vilisee takavuosien junnusarjoista ja F-Cupin kisoista tuttuja nimiä. Pienemmässä luokassa vauhtia pitävät taatusti muun muassa Rauli Stigel ja nelivetoisen Fordin Toyotaan vaihtanut Jarkko Kuuru. Isossa luokassa lista sen kun kovenee. Juha Högström muistetaan parin vuoden takaa huimista esityksistään nelikkojen kiusaajana. Samankaltaisia otteita on esittänyt Jarno Ojanperä, eikä tässä kyydissä kalpene Tomi Hallia, Juha Saksman tai Jari Talgrenkaan. Viime vuoden vauhtiveikkoja alkavassa sarjassa edustavat muun muassa Jouni Ampuja, Marko Makiainen ja Kimmo Siipola. Naisten SM-sarja ei houkutellut avauskisaan yllättäen kuin 14 autokuntaa. Se on reilusti vähemmän kuin edellisvuonna. Toisaalta joukossa on uusia nimiä, joten muutamia entuudestaan tuttuja ajajattareja on ainakin toisaiseksi jättämässä sarjan kilpailuja väliin. Viime kauden kärki, Minna Sillankorva, Minna Nousiainen, Tiina Tikkinen ja Minna Lindroos on yhä mukana tutulla kalustolla. Naisten ja nuorten SM-avauksen tunnelmiin palaamme seuraavassa paalupaikassa. Keuruun jälkeen sarjat jatkuvat helmikuun 22. päivä Hyvinkäällä. Viime vuonna Espoon urheiluautoreiden järjestämänä ajettiin ensimmäistä kertaa nopeatempoinen arki-iltaralli. Tänä vuonna vastaava tyyppisiä kisoja löytyy kalenterista jo enemmän. Tänään tiistaina ajettiin kuitenkin taas espoolaisten toimesta 4 pätkän kisa, jonka lähtöluettelon kovimpina niminä olivat Juha Miettinen, Arto Juolahti, Timo Lahtinen ja Kai Deekin, jonka kartturin paikalla istui paalupaikkaohjelman toimittajanakin kunnostautunut Tomi Tuomin. Kilpailun viimeisellä erikoiskokeella sattunut ulosajo muutti tilannetta siten, että kaikki eivät kyseistä pätkää ehtineet ajaa ja lopputulokset muokattiin 3. erikoiskokeen perusteella. Juha Miettinen ajoi voittoon, Jari Reunanen oli hienosti 2. ja 3. kaasutteli Arto Juola. Esa Ekruus ajoi 4. ulos, mutta saaneen 4. tilan 3. tuloksen perusteella. Tosin tulokset on vielä vahvistamatta. 5. oli takaveto Sierralla Timo Lahti. Kaide Ekruusin matka päättyi jo 1. pätkällä turboletkun irtoamiseen. Mutta tässä seuraavassa hiukan sisäkamera kuvaa Kaiden leveistä ajolinjoista. Näin tuli vasen. Ulosajoja sattui jo 1:llä, kun Mikael Wikstedt suistui 600 metriä pätkän lähdöstä. Muita luokkien ykkösmiehiä olivat Markku Artjoki, Kari Tasanko sekä salanimellä ajava Julli Jumi Saarola.